Tervetuloa Antumatkaan. Moi moi. Ollaan Käsivarressa enontekijöillä Iitossa, Iiton Palsasuolla, Palsasuon laidalla. Tänne on tehty tämmönen katselupaikka, missä on opastuskylttejä. Ja tuosta tievarresta niin siitä tulee aika hyvä sorastettu polku ja siinä on ihan merkattu parkkipaikka. Niin jos ajelee ohi, niin kannattaa pysähtyä tähän tsekkaamaan, että miltä tämä Palsasuo näyttää. Mutta katsotaan vähän tarkemmin. Palsan synty. Palsa saa alkunsa paikasta, jossa routa tunkeutuu muuta ympäristöä syvemmälle. Kostea rimpipinta ja ohut lumipeite edistävät jäätymistä. Yli 50 senttiä paksu turvepeite puolestaan estää roudan sulamisen kesän aikana. Routa nostaa turvepinnan ja palsakumpu alkaa kehittyä. Palsa on karu kasvupaikka. Palsan kohotessa suonpinnasta olosuhteet muuttuvat karuiksi. Turpeen pinta kuivuu eikä turvekerros kasva enää paksuutta, kuten ympäröivällä suolla. Tuuli tuirvertaa kesät talvet. Talvella kummulla on kylmää, mutta kesällä turpeen tumma pinta kuumenee. Palsalla menestyy siksi vain karujen paikkojen varpukasvillisuus sekä hilla. Jäisen ytimen sulaminen on palsan loppu. Palsan kuiva turvepinta alkaa kohoamisen myötä lohkeilla. Turpeen valuessa paakkuina alas pääsee lämpö tunkeutumaan 55-77 sentin syvyydessä olevaan routaan asti ja palsa alkaa sulaa. Lopulta koko routaydin sulaa ja palsa romahtaa kasaan. Jäljelle jää vain turvereunainen allikko, joka tuo mieleen pienen meteoroitin tekemän kuopan. Tuivertava tuuli ja palsan repeilevät reunat pitävät turvepintaa paljaana. Hilla, suomuuraan eli lakka, viihtyy paljastuneessa turpeessa ja pääsee näin helposti levittäytymään palsoille. Palsasuot ovatkin toisinaan satoisia hillastuspaikkoja. Elokuinen hillanpoiminta on Ylä-Lapissa tärkeä tulonlähde riekon ansapyynnin ja kalastuksen lisäksi. Linnut viihtyvät palsasoilla. Kosteiden rimpien elättämien hyönteisparvien ansiosta palsasoiden linnusto on runsaampi kuin millään muulla suotyypillä. Suurehkolla palsasuolla pesii säännöllisesti jopa 200 paria neliökilometrillä. Tällä suolla voit tavata muun muassa mustaviklon, lapinsirkun ja vesipääsky. Semmonen oli Iiton Palsasuo. Nähtiin ainakin vesipääsky ja todennäköisesti haarahaukka. Se jäi epäselväksi, että mitä vesipääsky jahtasi tuossa suon pinnassa. Suon pinnassa siellä teki kovia syöksyjä. Hieno paikka ja noin poispäin, mutta me lähdetään taas jatkelemaan matkaa tietä pitkin. Moikka! Moi moi!